Te halusitte, te saitte. Me saatiin täyteen 3 tykkäystä tälle videolle. Ja te halusitte Vilkolandiaa. Ja muuten se ei oli tullut. Ja sun muut. Nyt mulla on Optifine. Ja mennään Vilkolandiaan. Niin sitten sanotaan, että Vilkolandia kakkoseen. Krisu. Ja mä ulos. Etin tien ulos. Ja mä etin vaan tien ulos sieltä ja mennään nyt asioita. Tosiaan joo, mä etin mun tien. Ja tosiaan joo. Tällainen oli mun edessä. Mä etin siis mun tien ulos luolasta, joka on jossakin. En muista missä, mutta se on kuitenkin iso jossakin kalliolla. Mutta mä olisin tällaisen kivan asian. Enkä ole hyvä asioita. Ja lentävä blokki. Ja golemibukeja. Onko säkin golem? Olisin saanut sen tähän hengissä. Tosiaan mulla on taas ihan normaalisti 3D-ovet. Ah, Sweet Dreams. Tää on aika kerta, kun mä sanon. Sweet Dreamsi. Mä en muista näin, että noi on 3D-nä. Tässä tää taivas näyttää tältä. Voi missä se aurinko on? Tossa. Mennään katsomaan taloja nyt. Ok, kyllä mulle kelpaa. Älä työnnä mua epäkohteliasta. No kyllä mäkin olisin epäkohtelias, joku tulis vaan ja veis mun tavarat. Mua tälle. Mä en jätä teille mitään, Ja mä otan vielä itelle vielä. Niin. Ja haluan mennä tänne talon ja... Oi, nyt se on mun... Oi. Sitten mennään tänne. No niin. Täältä otetaan matot ja... Aika köyhää. Joku aivan kuin joskus käynyt tässä kylässä, mutta ei ole käynyt. Ja edelleen käy yksi mun luokkalainen. Katsotaan sen näköisesti sitä videota kattoo. NS minun vakiokatsojani. On saanut päättää ainakin osan mun videohommista. Ei, täällä ei ole. Brainia ei ole täällä kyllä. Hero Brainia ei ole täällä edelleenkään. Vaikka tuossa lukikin modded. Se on Optifine, koska mä zoomaan. Ja mulla on muutessa asetuksissa. Mä pystyn laittaa täältä shaderit päälle ja se on Zeus. Mutta en laita niitä, koska se lagaa. No niin, nyt joku kukaan ei voisi väittää, että mä en olisi hyvä pomppia. Tää on itse asiassa tosi hyvä paikka asua. Tää on kotoosi ja kattokaa nyt tätä. Kyllä täällä voisi asua. Siksi me varmaan rakennetaankin tänne talo. Ja tää video on tosiaan NS-spesiaali. Jouluspessu. Pieni sen tyylinen. Eli nää on nyt survivalin alusta aloittaminen. Ja mä yritän tällä videolla edistyä. Varmasti koska... Tai no yritän varmasti edistyn kyllä. Tällä mä meinasin, että minä en edisty kyllä oikeastaan ikinä missään ja realmi on kiinni, joten sinne ei pääse. Ymmärrätkö te? Joo. Ja tossa on laava. Kaikki, jotka säikät, niin tossa on vuori. Säikähitkö? Paina tykkäys tälle videolle, jos sä luulet. Paina tälle videolle tykkäys. Jos sä ajattelet, että kun mä menen tähän, mä kuolen. Näytä, että oikeesti luulet, että mä kuolen. Joo, tässä ei pitäisi olla kukka.
Sulla on hieno kukastieli, joo, sinulla juuri. Ja lentävä lyhtyki sulla. Ja edelleenkään ei Hero Prime. Täälkää nyt tästä videossa vaan sanon tästä lähdin. Ei Hero Prime, ei Hero Prime, ei Hero Prime ja ole olemassa. Nyt koska Hero Primeen uskot ja kyllä minä nyt siihen jotenkin uskon, kyllä minä siihen sen uskon, että se jo tässä pelissä on ollut, mutta ei se varmaan nyt enää ole tässä. Koska toki on 3D:nä, niin se on nyt tohi hienompi. Joo, ei varppina ole tässä pelissä. En mä usko sellaisiin hömppiin. Itse, joka on luullut, että Hero Prime on pelissä, minä kerran oikeasti olin pelaamatta semmoisen noin 2 kuukautta. Joskus, kun mä aloitin Minecraftia ja kuulin Hero Primeista, niin mä olin pelaamatta 2 kuukautta. Ja mä luulin, että Hero Prime on elämässä, sitten mä aina peitin kaikki mun mainit. Kukaan ei tiedä sitä maailmaa, sen nimi oli Esmelandia. Olisipa muuten se maailma vielä. Mä rakensin ensimmäisen itse, ensimmäisen talon. Yleensä mä olin kylässä talossa. Hehe, mä varastin ne aina. Hehe. Mutta nyt mä tehtävä olisi olla itse se Hero Prime, joka täällä maailmassa on hulluna. Niin muuten. Oletko sitten vielä hankkinut bottia vaan, eli sitä javaa, joka on ilmainen ja sulla pitää olla tietenkin tää Minecraftin java, niin sitten sä pystyt hankkiin bot-javan ja silloin sä pystyt pelaamaan Bedrock-pelaajan kanssa. Niin. Ja joo. Tää näyttää kyllä hienolta. Ja jos joku nyt luulee, että Minecraftin on tällaiset nää ruohokuutiot, nää on mun tekstuuripaketti. Mä käytän miten tekstuuripakettia aika useasti ja nyt mä menen täällä hienossa lammessa. Otetaan tarpeellista asiasta. Ehkä. No niin. Tästä hiiltä. Tämä en oikein voi ottaa. Valta. Mutta toivottiin tosiaan myös modivideoita, niin toivottavasti Forge 1.12 tulee olemaan kuin Forge 1.12. Koska mä oon käyttänyt Forge 1.12 ja yritin käyttää sitä, mutta harmiksi en saanut käyttää sitä ja semmoista tekisi mieli kyllä vaan mennä jonnekin Luskeiviin, jos sellaista vaan olisi käyttävällä. Jotain komentoja tai täällä ei pysty näyttämään. Aha. Hyvä tietää. Mä en tiedä, teinkö mä tästä mitään spessuu, mut sen mä tiedän, että se missä mä nyt oon. This is my house. Joo, tää on nykyään mun talo. Siis kaikki. Kaikki jättimäinen. Mikä tää on? Tää on jätti. Jätti. Joo, tosiaan mulla on tää vanha Minecraftin legendaarinen musiikkisoundi. Jee. Tässä tulee my house. Muista esimerkiksi luokkalainen. My house. Okei, joo, no niin oikeesti. Nyt ryhdistäytetään ja kerätään raudat ja tää on nyt mun koti. Me todennäköisesti jään asumaan tähän kraatteriin ja teen tänne jotain. Koska tää kraatter on hyvin tarpeeksi lähellä sitä kylää. Ja joo, tästä saattaa tulla myöskin 3. osa, koska no, olen minä. Ja minä nyt kuvailen osia. Tää on muuten mun ensimmäisiä edistysaskeleita. Ottaa huomioon se. Ja myöskin mä haluan mennä tonne. Tonne tulee muuten jossain kohtaa mulle joku hieno juttu sitten kun mä edistyn. Ja noihin mä keksin kyllä jotain. Tai sit mä vaan puran. Tänne jotain muuta hienoa. Se tunne, kun mua ei tarvitse kävellä kuin tonne, niin mua ei löytä timanttia. Tai tonne. Koska ihan varppina täältä pystyy etsimään timanttia. Tai sitten tonne.
on hienot jutut täällä. Jaa, tosiaan, kyllä, tuolla minun furnaseni. Onks mulla oikeesti täällä vaan näin vähän? No, tehdään siitä haku. Oletteko te muuten nähnyt sitä pro-kikkaa, josta mä kerroin teille viime videolla ja sitten mä vahingossa epäonnistuisin kanssa vähänkin? Jaa, tosiaan, mä menen nyt hakkaan lisää hiiltä. Mä tarvin. Hetkonen, mihin mä laitoin sen hakun? Miten mä oikeasti voi hukata sen hakun? Eiks mä... Krysu, teiks mä hakkua? Piti mun tehdä se, kyllä mä... Mä tein sen, mut se hävis. Hukkuu. No oikeesti joo, kiva. Älä leiki mun kanssa Minecraft enää näin. Sit mä löydän sen hakun joskus 5 vuoden päästä, tai sitten joku... Joka katsoo tätä videota huutaa jossain, että Krisu se hakku on tossa maasta. Ja sitten huomenna koulussa mä kuulen siitä. It's Iron Pig. Muuten. Tykätkää jos teillä on joulukalenteri. Mulla nimittäin on joulukalenteri. Semmonen Marsin joulukalenteri. Siitä oli tänään suklaata. Niinku odotettavasti. Jos täällä tulee joku Herobrine nurkan takaa, mä leaan vaan. Joo, mä varmaan rakennan tähän jonkun pienen majan itelle, jos mä asun. No en nyt oikeesti pientä. Kyllä mun tarkoituksena olisi tässä tehdä jotain kehityksellisempää. Kaikki muistaa mun viime talon, se oli aivan sika pieni ja toi näyttää muuten hauskalta. Se on tommosta siksakkia. Tohon muuten tulee tilaajaluku, joka tällä hetkellä on... Eiks se oli jotain 53? Outo sanoa, että se on 53, kun mä oon tottunut kuulee aina joku 1000 miljoonaa, kun katsoo jotain tubetteja. Ei kyllä varmaan mitään tuota ole. Oikeesti joudun tekee tänne jotain portaitakin. Ai että mä rakastan portaita. Millä kerroksella mä nyt? Olen kerroksella 29. Hetkonen, asuuks mä melkein timanttikerroksella? Huomio. Juuri äsken tässä tajusin, että timanttikerroshan on tällä hetkellä jotain miinuksen puolen koordinaateissa. Ja tuonkin tiedän siitä, koska olen katsonut Minecraftin uuden malmikartan kokonaan, joten kyllä tiedän, mikä olet. Mitä susta saa? Ai niin, mä unohin jo. Sori, jos mä oon vähän ruosteessa. Mä en oo pelannut Minecraftia kato pitkän aikaan. Outoa myöntää, että mä en oo pelannut Minecraftia pitkän aikaan. Mä oon yleensä tottunut siihen, että mä oon pelannut tätä peliä vuosia. Ja sitten mä oon pelannut tätä joka päivä. Mutta sitä on jäänyt vähän pelaamatta. Kato ku... se... Wolf's Realm, vai mikä olikaan se... Kindan Realmi, jossa me valtiin sitä surviikin yhdessä kerros, niin sekin on suljettu. Oli suljettuna yhdessä kohtaa ja... Ja se lopetettiin surullisesti se survivaali, mitä mä kerran pelasin. Se oli hyvä, mä olisin kuvannut siitä kyllä videota, mutta... mikä siinä, että sitä ei ole, ja te saatatte nähdä mut huomenna siinä, että se on kauhea kasa kattoo päällä. Kyllä, ja se on mun koti. No kyllä mä teen jonkunlaisen ison talon tähän, että se on joku semmonen jättitalo oikeesti, siis kirjaimellisesti varmaan jättitalo. Ja tässä tulee niin suuri projekti. Mä varmaan alan kerään kohta värkkejä. Ja hei, toivottavasti sitten kaikki katsojat kumminkin tykkäsitte. Mä oon kuvannut 14 minuuttia ja tänään saatat olla vielä kolmasosa, jos mä oikein nyt innostun. Ja niin, tykätkää tästä videosta, jos te ylipäätänsä tykkäätte. Mikä on asia, josta kaikki tykkää?
Jos te tykkäätte vaikka... No ei kaikki tykkää kyllä siitäkään. Jos te tykkäätte vaikka... Jos te ette oikeasti tykkää tästä, mä ihmettelen. Painakaa peukku tälle videolle, jos te tykkäätte rahasta. Se on ainut asia, minkä mä tähän keksin, joten... Jos te tykkäätte rahasta, painakaa peukku. Koska raha on aina jees. Ja se on mikä raha, vaikka dollari, vaikka bitcoin, vaikka euro, vaikka robux, vaikka v-bux. Kyllä tiedän sen, vaikka en pelaa Fortnite, se on ihan huono peli. Mut joo, painakaa peukku tälle videolle, jos te katsoit tosiaan tykkäätte rahasta. Joo. Ja tässä tykkäsitte. Ja joo. Toivon, että te kumminkin tykkäätte tästä sarjasta. Ja mä toivon myöskin sen, että te voisitte nyt tykätä tästä videosta ja se auttaa. 2 senttiä vuodessa on hyvä summa rahaa. Siis tässä dupesta. Mä teille mä tykkäät sitä enemmän samaa rahaa, mutta en mä ole mikään rahaa annettu vetiä, vaan mä oon ihan teen tätä huvikseni. Varmaan teen jonkun hienon clickbait-otsikon. No en nyt oikeesti tee, mutta hei, toivottavasti siitä tykkäsitte, jos täältä erää tänne kraatterin juurelle. Moikka! Joo, jos tykkäsit tässä videossa, niin tykkäsit tässä videossa ja tilatko kanava, please. Moikka!